Joo, kyllä se lähtee ihan siitä rokotteen suunnittelusta liikkeelle, että rokotteeseen otetaan vain se välttämätön osa sitä vierasta materiaalia, tässä tapauksessa esimerkiksi sitä viruksen piikkiproteiinia. Rokote suunnitellaan muutoin niin kuin perustuen kokemukseemme. Meillähän on vuosikausien, vuosikymmenten kokemus jo rokotekehityksestä ja hyödynnetään sitä olemassa olevaa kokemusta. Mutta sitten kun tämä tutkimuksellinen uusi rokote on kehitteillä, niin sitä ensimmäisessä kyllä tutkitaan eläimissä ja katsotaan, että toimiko se koe-eläimissä oletetulla tavalla, johtaa oikeanlaiseen immuunivasteeseen eikä toisaalta liian rajuihin reaktioihin. Ja sitten kun on riittävästi sitä niin sanottua prekliinistä turvallisuustietoa, niin edetään kliinisiin tutkimuksiin, jotka etenee eri vaiheissa. Ensimmäisessä yksi lähdetään muutamasta kymmenestä vapaaehtoisesta, lähdetään pienistä annoksista liikkeelle ja tutkitaan sitä syntyvää immunivastetta ja seurataan tarkasti mahdollisia haittatapahtumia. Ja seuraavassa vaiheen kaksi tutkimuksissa altistetaan sitten suurempi joukko, muutama sata tervettä vapaaehtoista rokotteelle. Edelleen seurataan hyvin tarkasti turvallisuutta ja tätä niin sanottua immunogeenisyyttä, eli sitä, miten hyvän tämmöisen immunivasteen ne aikaan saa rokotetuissa. Tässä vaiheessa kaksi on jo niin kuin ikään kuin löydetty se annostaso. Ja edelleen, jos vaiheen kaksi tulokset ovat myönteisiä, niin sitten edetään niihin laajoihin vaiheen kolme tutkimuksiin, joissa siis voidaan altistaa jopa kymmeniä tuhansia. Ja niin kuin nämä koronavirusrokotetutkimukset, niin edustaa ihan niitä isoimpia yleensäkään toteutettavia, joihin osallistuu jopa 30-60 000 koehenkilöä. No nyt rokotukset on jo käynnissä, mutta se seuranta ei suinkaan lopu siihen, että myyntilupaa saadaan. Edelleenkin sitä tutkimustietoa haetaan ja kerrytetään näistä rokotteista, eikö totta? Kyllä vaan. Ja on hyvä vielä korostaa, että se myyntilupakin on vielä ehdollinen, että se ei ole varsinainen myyntilupa. Ja se varsinainen myyntilupa on mahdollinen sitten vasta, kun meillä on todella tästä näistä isoista kliinisten tutkimusten ryhmistä, joukoista riittävästi seurantatietoa.